Morjesta. Se on majuri. Käsitäksää, kun joskus harvoin käy sillä, että kaupunkiin mahtuu sittenkin se kaksi sheriffiä, vaikka muuta luulis. Nyt on homman nimi sellainen, mä laitoin Pyrinnön kanssa hynttyyt yhteen niin sanotusti. Kun tätä gillaa tulee kato ovista ja ikkunoista ja parketin saumoista. Ja kun Pyrintö on mestari, mä oon mestari. Laitettiin homma jiiriin, ruvettiin yhteistyöhön. Mä oon Pyrinnön uusi CEO. Mä pistin lapaa taskuun, mä ostin koko liiteri. Ja mä oon se pomo nyt tässä hommassa. Tätä varten mun äijät on tehnyt meille Majuri X Pyrintö vaatemalliston pihalla justiinsa saatavilla aivan näillä näppäimillä. Hoidetaan sullekin sitä parempaa seppälää niskaa saatavilla kohta. Mä en yleensä mene lähellekään tuota demarin punasta, mutta kun se Spalding ja Wilson läsähtää sinne pynsän parkettiin, niin mäkin laitan punasta päälle joka kerta aina. Joten hae omas, ellet sä sitten oo kauheeta ees ajatella, että sä oisit, mutta ehkä sä oo pussipoi, ehkä sä oo sipissä. Vai ootko sä? Ehkä sä oo. Oot sä?